Moi. Voisit sä harjoitella pilvenmokeeseen? Pilvenmokeeseen? Mä luulin, että se on sitä ensi viikon. Se on tänään. Moi, mitä sä sait? Mä sain kyllä. Päivää. Päivää. Mä tulin juttelemaan tuon Sofin koulumenestyksestä, kun se on vähän käynyt laskuun, niin jos sä voisit jutella sen kanssa joku päivä. Joo, torstaina kävi sillä hyvin. Okei, no mä en sanonut Sofille. Joo. Hei Sofi, mä kävin just äsken yhteydessä koulukuraattorin kanssa, niin sä voisit mennä sinne koulukuraattorin huoneeseen tuonne ulkolle, niin torstaina ruoan jälkeen. Joo. Joo. No niin, voisit sitten mennä. Varmasti on menossa. Päivää. Päivää. Sofi, onko tullut tänään sen tapaamiseen? No voi jästäs. No, minä myös kysyin Sofilta, että unohtiko hän sen koko tapaamiseen. Juu, no, no heippa. Heippa. Sofi, hei. Sun Sofi piti mennä tänään sinne Simon luo, niin unohditko sä? Ai niin, ja mä unohdin. Joo, no. No se sitten tulee huomenna varmaankin hakemaan sua, että muista sitten olla valmiina. Joo. Olisiko Sohvi käymään? Tosiaan hän se oli yksityisopettaja, niin auttaisiko se? Milloin mä menen sinne? Joo, torstaina kello 14 se eka tunti, jos kävis. Juu. Ja moi. Heippa. Nyt olisi aika palauttaa nämä kokeet. Mä tuon nämä teille, niin ei tarvi lähteä hakemaan niitä. Oikein hienosti meni. Hienoa Sofi, sinä olet 10 miinus. Sun koulu-arvosana on kyllä noussut. Huom-